Viides lähtö on Totonelosen toinen kohderyhmä ja lämminverisille 2100 metriä. Lähdöstä on poissa numero 9 Malaba di Rani. Lähtöauto on liikkeellä. Viidennen lähdön on Totonelosen toisen kohteena starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään suosikki 2 Misfit hyvin liikkeelle ulkoa, tykittää kakkososikki 8 Don Carlo Birdlandin ja se hakemaan kärkipaikkaa ja räväyttää kärkeen, kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen. 2 Misfit tulee kakkosena, sen tuntumassa on 4 Afternoon Boy, se nyt toiseen ulos, 1 Alpha Courier, 3 suosikki on toisessa sisällä, 3 kiertää 7 Cocktail Venus. Ja kärkikaksikkona on suosikki 2, kakkososikki 8, Don Carlo Birdland johtaa, 2 Misfit on johtavana tuntumassa. Ja 3 kiertää 7 Cocktail Venus ja avauspuolikassa 15,0. Se numero 7 Cocktail Venus on kiertänyt toisen radan letkan vetäjäksi. 1 Alpha Courier on johtavan takana, näin 2 Misfit toisessa ulkona, 3 ulkona, 4 suosikki, 4 Afternoon Boy, 10 Fusion Power, 3 sisällä, 4 sisällä puolestaan 11 Priceless Avalanche, 3 Super Jumbo, 4 ulkona, 5 ulkona, 12 Victor Fling, 6 ulkona, ravaa numero, katsotaan etusuoralla kuka siellä 6 ulkona juoksee, viimeisessä sisällä on 3 Vicky Flame, etusuoraan tullaan. Kärki kaksikolle 1000 metrin väliajaksi saadaan 17,5, 19 mentiin toinen puolikas, siellä oli viimeisessä ulkona 6 Speed of Sound, viimeinen kierros käynnistyi 12 Victor Fling kolmannen kiertoon 5. parista ulkoa. Samassa 2 Misfit kääntää toisesta ulkoa, kolmannen kiertoon saa kidissä peränsä numero 4 Afternoon Boy ja tätä siis seuraa 3.12 Victor Fling. Kärjessä jatkaa 8 Don Carlo Birdland rinnallaan 7 Cocktail Venus, 2 Misfit on kolmannella. Toiseen ulos on edennyt 3 Super Jumbo, 1 Alpha Guerrero johtavan takana, 10 Fusion Power, 3 sisällä ja 4 Jokiri takasuoralla, numero 12 Victory Fling, 18.5 on kolmannen puolikkaan väliaika, laukko numero 11 Priceless Avalanche. Tiukka nippu lämminverisiä lähtee viimeiselle 500 metrille viidennessä lähdössä Totonelosen toisessa kohteessa ja 8 Don Carlo Birdland on johtanut koko matkan. 7 Cocktail Venus kestää toisella radalla, sitä kiertää 2 Misfit, jonka ulkopuolella on 4. 12 Victory Fling, siellä on 4 Afternoon Boy, sitten pussissa numero 2 Misfit takana ja 5 iskee kiriin 5 Victory Flame. Viuhka kaartuu loppu suoralle ja sinne 2 Misfit haastamaan numero 8 Don Carlo Pöydänä Kirittilä saanut 4 Afternoon Boy. 100 metriä matkaa maaliin tasainen rintama johtavan takaakin saanut Kirittilä 1 Alpha Courier. 8 Don Carlo Pöydänä kuitenkin kontra maaliin saakka. Kakkosena 1 Alpha Courier. Kolmanneksi 2 Misfit 8 Don Carlo Pöydänä. Viimeiset 500 metriä, 17.5. Lähdön 5. Voittajaksi vahvistetaan numero 8 Don Carlo Birdland, voittoaika 17.6. Näin saatiin Totoneloseen toinen merkki. Tuolta kasiradalta ei mitenkään itsestään selvästi keulajuoksua tule. Petteri Rindus, kuvaile vähän, miten Don Carlo Birdlandin kanssa tuo kiihdytys meni ja mikä oli taktiikka etukäteen. No joo, taktiikkana oli kyllä katsella selkää ensi alkuun tuolta kasiradalta, mutta hevonen painoi sen verran päälle tuossa auton takana, niin sitten mä päätin, että ajetaan sitten niin paljon kuin jalasta lähtee, että katsotaan kuinka pitkälti se riittää, mutta lopulta me saatiinkin keulat sitten ihan helposti. Sen jälkeen vauhti oli ilmeisesti kuitenkin olosuhteisiin nähden ihan mukavan maltillista. No joo, että yritetään rauhoitella tuossa matkalla sen, minkä pystyttiin, että hevonen oli aika paineissaan koko matkan, että mutta hyvä näin. Hevonen aloitti kautensa viime startissaan ja heti hienosti kakkossijalla, olit silloinkin kyytissä. Huomasiko jo tähän tarttiin kenties jotain
piristymistä ainakin, nyt aika pirteä. Joo, oli hevonen, oli aivan eri hevonen nyt lämmitykseen kuin silloin edelliskerralla, että huomasin, että ensimmäinen, yksi startti oli alla, niin oli hevonen oli ihan eri vireessä kuin siihen lähtöön, vaikka tekikin hyvän juoksun, että kyllä mä sen perusteella osasin odottaa jonkinlaista menestystä tänään. Onnittelut. Kiitos.